Seuraavaksi on siis emolevy ja komponenttien kytkeminen tuonne kotelaan. Mistäs tässä lähdetään liikkeelle? Ensi alkuun pistetään tämä emolevy tänne koteloon ja ihan aluksi pistetään nuo korokepalat ja pistetään ne oikealle kohdalle sinne koteloon, niin varmasti osuu näiden emolevyn reikien kanssa oikeisiin paikkoihin. Ennen kuin nyt sitten pistetään tämä emolevy siihen korokepalikoiden päälle, pistetään IO-levy sinne taakse, mistä tulee sitten kaikki takaportin liittimet ulos. Sitten kun ollaan saatu emolevy sinne kotelo sisälle, niin voidaan alkaa pistämään sinne etumaskin johtoja kiinni, virtanappi, virtavalot, USB-portit sun muut, niin ne kytketään sitten sinne emolevyyn ja saadaan näin toiminnallisuus näihin kyseisiin laitteisiin ja systeemeihin. Tämän jälkeen pistetään kiinni näytönohjain. Näytönohjaimesta on hyvä ottaa kaikki suojamuovit sun muut pois. Kotelosta napataan irti takana olevat suojalevyt ja sitten sijoitetaan se näytönohjain sinne simutti mukavan turvallisesti sinne sisälle. Koitetaan varoa siinä, ettei kolehta turhaa emolevyä. Ja lopuksi vedetään siihen näytönohjaimeen sitten vielä virrat kiinni, niin saadaan sieltä kuvakin ulos. Mikäs tässä vaiheessa voi mennä pieleen? Emolevyn asennuksessa suurimmat vahinkoa aiheuttavat asiat lienee just tämä, että jos sulla on niitä korokepaloja väärissä kohdissa, niin ne voi aiheuttaa oikosulkuja siellä takana, jos ne osuu emolevyllä väärään kohtaan tai naarmuttaa muuta jotain osia. Ja etenkin jos sulla on vanha kotelo käytössä, niin kannattaa katsoa, että siellä varmasti menee ne sitten niin kuin oikeille paikoille. Sitten kun pistetään kiinni näitä etulevyn johtoja, niin ne saa hyvin helposti väärin kohtiin. Ja etenkin USB-3 on semmoinen, että siinä on yksi paikka, mikä on umpinainen, niin jos sitä alkaa runnomaan sinne väärinpäin, niin se helposti tuhoat sieltä USB-3-portin pinnit, ja se on huono asia. Näytönohjaimessa niin otetaan tosiaan ne suojamuovit pois. Se nyt ei ole elämän niin suuri asia, jos jää jotkut pienet, mutta ne, mitkä on tuulettimien päällä, ne on erittäin hyvä muistaa ottaa pois, koska muuten se ei saa kunnolla jäähdytystä. Ja samalla kun asennetaan tätä näytönohjainta, niin tässä näytönohjaimen reunassa on tämmöiset kaksi tappia, niin pitää varoa, ettei niiden kanssa, kun sitä työnnetään sinne emolevyä kohden, niin vahingossakaan sitä kolhita sitä itse emolevyä.